Valitse sinulle mukava alusta, jolla voit rentoutua hetken. Oli se sitten joogamatto, patja, oma sänkysi, terassituoli, pihakeinu tai vaikka nurmikko kauniina kesäisenä päivänä. Asetu alustalle vatsallesi makaamaan. Voit laittaa kämmenselät otsan alle tai halutessasi kääntää jommankumman posken alustaa vasten. Tunne alusta kehosi alla. Voit hienosäätää asentoa, vähän keinutella tai nostaa jotain kohtaa, korjailla niin, että sulla olisi mukava olla. Mihinkään kohtaan ei paina tai mikään kohta ei tunnu oleva ikävästi lytyssä tai venyneenä. Kun löydät hyvän ja miellyttävän asennon vatsamakuulla, anna kehon pysähtyä. Anna itsesi pysähtyä. Siirrä huomiosi hengitykseesi. Ja anna hengityksen virrata nenän kautta sisään, nenän kautta ulos. Voit antaa silmien sulkeutua, mikäli ne ovat vielä auki. Ja huomioi hetki kasvojen kaikki lihakset. Anna leukojen, lihasten pehmetä. Posket, suun alueen lihakset, silmiä ympäröivät lihakset ja otsa kauttaaltaan. Vie jälleen huomio hengitykseesi. Kuinka se virtaa nenän kautta sisään. Vatsasi pullistuu alustaa vasten. Ja nenän kautta rauhallisesti hitaasti ulos. Nenän kautta sisään. Tunnet kuinka vatsasi pullistuu. Ja rauhallinen uloshengitys nenän kautta. Huomaatko sisäänhengityksellä jonkin muun alueen kehostasi liikkuvan kuin vatsasi? Voitko sallia hengityksen laskeutua syvälle alavatsaan? Niin, että rintakehäsi ottaisi vähemmän vastuuta hengityksestä. Mikäli olit laittanut jommankumman posken alustaa vasten, voit nyt kääntää toisen posken. Jälleen. Anna kasvojen lihasten rentoutua, sulaa, pehmentyä.
Laske seuraavan sisäänhengityksen aikana 3. Ja päästä sitten ulos hengitys virtaamaan luonnollisesti omaan rauhalliseen tahtiinsa. Uloshengityksen jälkeen voit viettää pienen tauon ennen seuraavaa sisäänhengitystä. Ja jälleen seuraava sisäänhengitys, laske 3. Ja uloshengityksellä voit alkaa laskemaan numeroita ja vain huomata, kuinka pitkälle pääset. Toivottavasti se olisi vähintään 3. 6 olisi aika ihanteellinen, mutta se voi olla myös esimerkiksi 10. Hengitä pakottamatta ja liikaa kontrolloimatta. Anna uloshengityksen tapahtua. Jälleen lyhyt tauko ennen seuraavaa sisäänhengitystä. Sisäänhengitys 3 laskien. Uloshengitys. Laske, kuinka pitkä juuri tämä uloshengitys on. Kuinka pitkään juuri sinun kehosi hengittää ulos tässä hetkessä. Ja kun uloshengitys on päättynyt, voitko viipyä vielä tauossa laskien 3. Hetki, jolloin mitään ei tapahdu. Hetki, jolloin ei ole uloshengitystä eikä sisään. Jatka näin vielä. Sisään hengitellen 3 laskien, ulos hengitellen uteliaasti laskien, tarkkaillen, havainnoiden, minkä pituisia jokainen uloshengitys on. Ne voivat olla aina eri pituisia. Ja uloshengityksen jälkeen, mikäli tuntuu mukavalta, niin pieni tauko 3 laskien. Saat nyt hetken keskittyä laskemaan ja tunnustelemaan hengityksen virtaamista ja kuinka vatsasi pullistuu alustaa vasten sisäänhengityksellä ja uloshengityksellä. Painut rennompana, raskaampana alustaa vasten. Oikein hyvä. Lähde sitten hiljalleen tuomaan pientä liikettä kehoon, palautumaan. Voit hengittää muutaman syvemmän hengityksen niin, että hengität nenän kautta sisään ja huokaiset suun kautta ulos. Ja vielä kerran. Ja ulos hengityksellä voit avata silmät.
Nousta rauhallisesti, lempeästi istuma-asentoon. Huomioida ympäristö, tila, jossa olet ja miltä kehossasi tuntuu juuri nyt. Kiitä itseäsi, että annoit tämän hetken itsellesi, ja minä kiitän sinua.